verbit. Verbi taitaa. Verbi taitaa. Taidat joskus kuulla, miten ihmiset käyttävät verbiä taitaa. Taidan käydä tänään saunassa. Pekka taitaa haluta ottaa lisää ruokaa. Taitaa tulla sade. Verbi taitaa ilmaisee, että asia on mahdollinen. On mahdollista, että käyn tänään saunassa. Luultavasti Pekka haluaa ottaa lisää ruokaa. Saattaa tulla sade. Huomaa, että verbi taitaa on persoonamuodossa. Minä taidan, Pekka taitaa, sade taitaa. Seuraava verbi on perusmuodossa. Taidan käydä. Hän taitaa haluta. Sade taitaa tulla. Harjoitellaan. Muunna lause niin, että uudessa versiossa käydät verbiä taitaa. Esimerkki. On mahdollista, että menen kuntosalille tänään. Taidan mennä kuntosalille tänään. Luulen, että ostan uuden puhelimen kohta. Taidan ostaa uuden puhelimen kohta. Me saatamme lähteä jouluksi mummolaan. Taidamme lähteä jouluksi mummolaan. Luultavasti Matti etsii uutta työpaikkaa. Matti taitaa etsiä uutta työpaikkaa. On mahdollista, että Virtaset muuttavat isompaan asuntoon. Virtaset taitavat muuttaa isompaan asuntoon. Verbi taitaa voi tarkoittaa myös samaa kuin osata, kyetä, pystyä, voida. Oskari taitaa vieraita kieliä. Oskari osaa vieraita kieliä. Maija taitaa ruuanlaiton. Maija osaa laittaa ruokaa hyvin. Huomaa, että tässä verbin taitaa jälkeen ei ole toista verbiä, vaan asia. Mitä sinä taidat? Kirjoita meille kommenttikenttään. Katso muista verbeistä.